joku valot sammuttaa. No niin, se on Vox täällä taas ja tervetuloa uuden videon pari. Mä lähetän meidän kesän terveiset. Eli hyvää kesää kaikille. Jättäkää mukava kesä minun kanssa. Minä tulen paljon enemmän kesällä ja paljon videoita ja striimejä. Ja mä en minä enää yhtään taukoa, ei edes joulukuun loppupaaleilla, ei tuu. Mä jatkuvasti tein videoita tästä, niin lähtien melkein. Ja mulla on sinulle eilen pyytän, että kuunnelkaa Iivanin uusi biisi Heroes. Se löytyy niiden kanavalta, eli mä laitan tonne linkin alas, että voitte käydä kuuntelemassa se biisi, ja mä olen täällä kirkkopuistossa istumassa. Tää on niin hieno kaupunki tää Lainila, että huskuu. Niin, hyvää kesää kaikille lapsille ja jonneille ja mussukoille sinne. Miettäkää oikein mukavaa kesää ja mitäkään hauskaa, mitäkään jotain bileitä. Ja no, ei sinne se bileitä bileitä, niin et niin. Joo. Hyvää kesää kaikille, käytä Iivani biisti kuuntelemassa, se on voikkaa. Niin, ja unohtuu kertomatta, että se biisi, mitä mä äsken sillä kerroin, että Iivanilla on tullut sinne biisi nimi kuin Heroes eilen illalla. Eli en mä tiedä mihin aikaan, mutta mulla ei tullut ilmoitusta siitä, vaikka mä olen tilannut niiden kanavan ja laittanut sen täppikello päälle. Joo. Aina kumma juttu. YouTubeen väliin varmaan kuuteen tai jotain muuta. Mut joo, käykää kuuntelemaan Iivanin uusi biisi tän kesän kunniaksi. Käykää vaikka mun perjantaina katsomaan Iivanin keikkaa tonne Karitelta. Tai edes kuuntelemaan livenä. Jos te ette tuu katsomaan Karitelta, niin tulta edes muomottamaan tai jotain, jos te liikutetään laikilossa päin. Niin, mä olen täällä hetken aikaa vielä miettämässä rauhaisessa kesää täällä laitilla puolelta. Ja miettäkää on mukavaa kesää. Joo. Kesä 2018 saapunut vihdoin ja viimein. Tätä ollaan odotettu, että munamarkkinat lähestyy ja Karitelta lähestyy. Se on niinku siinä paloaseman vieressä sitten. Se on vaihtunut se paikka. En mä tiedä miksi se on vaihtunut. Mä voin laittaa Karitelton aikataulut, milloin jokin esiintyy niin vieressä. Mä oon varmaan alusta saakka siellä. Viime vuonnakin oli alusta saakka. Niin perjantai ja lauantaina oli niin alusta saakka siellä. Koska mitä järkeä. Vois hetkone, vois skipata se DJ, kun mä en ole DJ-musiikista tykkää, niin vois skipata se ja mennä sitten sisään. Sille ei voi varmaan tehdä, että skipata ensiksi joku huono artisti ja vois muuten molemmin päivin skipata DJ, koska DJ on niin molemmin päivin muistaakseni sama aika, mutta mä en tiedä, onko se niin sama aika, mutta ne näyttää videon lopussa sitten kuvana ehkä, jos mä osaan laittaa tuolla ihme editorilla. Se puu niin
Mä voin laittaa niinku tämän Ivanin biisin tähän taustalle soimaan, mut käy kunnolla kuuntelemus sitten tuo linkin alhaalta. Vaikka mä olen niinku laittanut tämän oma kanavalle sit biisin, mut käy ilmassa Ivanin kanavan, jos te haluatte jatkos, että mä en enää sano näin soutun Ivanin kanava, niin käykää vaan nyt tilailemassa sen, jos te haluatte ilmoituksi saada. Se, ne juuta se joka kesä menee, joka kesä uusi biisi sinne. Niitä tulee niin harvoin uusi biisi, näin uusia sinkkuja menee joka kesä. Se, kun mä olin tuolla kirkossa silloin jouluna, niin kyllä Krisu veti niin hienosti se konsertti, että huhhuh. Krisu on ihan ykkönen, eli Christian Sukari, eli Ivanin laulaja. Se Christian on niin hyvä laulama, vai ei uskois, että sillä olisi bändi, mutta sillä on bändi. Nimeltä Ivan. Mut joo, hyvä kesä täällä kirkkopuistossa. Joo, mä vietän täällä vähän aikaa niin, että mä jaksan taas kävellä ja niin. Se on. Nähän tulevissa striimeissä videolla ja mitä lienenkään. Mä voin striimata, jos te ette pääse paikalle moikka mua, niin mä voin striimata silloin karjutetaan aina niin kuin viime vuonna. Mutta se lauantaipäivä ei tallentanut, mutta perjantaipäivä tallensi. Mutta joo, se on moikka!